Terva! Mulla on Anne-Maria Kalla, Anarkielta viestatem ja ohtsastoima houta. Muu parkoli outeetit kieltä viestatem, parkosuojalem ja torvolas vuota aasiit. Muu parkon kulluu mettei parkovieha. Haltatta väästuit ja outa merkkan valja iiviin mun lamma. Kuotaas valja läytikote challen, tai ornistalan valjaat keevat laut. Muu parkoli enämustaa täppin kieltätäälust avelist, mut nii jotte meit parko tiervas vuota huolattassain kieltä parkosoojiin ihaläyt. Ja meitteiluma munlan väärust orniimiin takarit tilalas vuotait kieltalatsait outamerkkan torvolas vuota ehitiit, mille orniim kaamasist, sevet jaurist, suoluit sielkist. Ja tää on johtuu, missä laitakkaan kieltä strategia rähtin varas tilallas vuota täppin avelista, kun spessi vaikutti. Tain asin mohlää ulmoimielas tehalii anar potte vuota vuovaamista. Täppin kieltä täälust, miilep suulan vitlov ulmu parkoost. Se he suoviittem, haltatta, tekniklas ja sosiaali- ja tervasvuota suorkiipeln. Ohtsis anarkieltast lää parke ihälaut pajien neljätsyöti ulmu ja issa ja satsait rekinistit väärunte pajien pitsyöti. Ja anarkieltä oli suomas tuoraamuskieltä ja tontiet mille mankasoojiin tai kieltä palvalla sait porkamiin. Jistun hälitä ateli ideait. Teikka masattas anarkieltä viestatemis, teikka samikielä palvella lusainuu, teikka eres asin te mun lam ohta tain ohta vuota olmochin, ette mun inu pohtaa suetistit. Pietsletka posta teikka suetistit. Muu puhelinnumeri 040, Chicham kyöhti kulma, 06, Outsi Chicham.